Yhden passarin systeemi 6-6. Harrastetason lentopalloa Päijät-Hämeessä. Rotaatiot. Rotaatio P1, takapassari, 3 hyökkääjää etukentällä. Rotaatio P6, takapassari, 3 hyökkääjää etukentällä. Rotaatio P5, takapassari, 3 hyökkääjää etukentällä. Rotaatio P4, etupassari, 2 hyökkääjää etukentällä. Rotaatio P3, etupassari, 2 hyökkääjää etukentällä. Rotaatio P2, etupassari, 2 hyökkääjää etukentällä. Pelipaikkajärjestys ja erään lähtötilanne P1. Paikka 1, passari. Paikka 2, yleispelaaja. Paikka 3, keskitorjua. Paikka 4, hakkuri. Paikka 5, yleispelaaja. Paikka 6, keskitorjua ja libero. Libero pelaa takakentän KT:n paikalla, mutta KT pelaa syöttövuorossa itse. Hetkinen, missä mä oon? Ei mitään hätää, sillä lentopallossa näitä tilanteita tulee jatkuvasti etenkin harjoitellessa eri roolien pelaamista. Tuomaritkaan eivät ehdi huomata ihan kaikkea. Vinkkejä. 1. Katson, että miten muut ovat kentällä. 2. Kaverit auttaa aina. 3. Millä paikalla olin äsken. 4. Unohda Maps, Google ja puhelin. 5. Kummin päin mun pitäisi olla viereisen pelaajan kanssa. 6. Kuka on mun viereinen pelaaja? 7. Kuka on mun ristikkäinen pelaaja? 8. Mitä paikkaa pelaan? 9. Missä passari? Mikä rotaatio? 10. Viime kädessä tuomarilta voi kysyä rotaation. Kuusi vastaan 6 roolitukset ja roolien treenaus. Mikä itsellesi ja joukkueellesi sopii parhaiten? Pelaamalla pelin aikana opettelu, live, hauska käytäntö. Lapuista ennakkoon opettelemalla kautta kertaamalla, tylsä, teoria. Videoista opettelemalla kautta kertaamalla, tylsä, teoria. Muut alustat, tylsä, teoria. Osaan jo, no niin tietenkin, näytön paikka. Siis mitä ihmettä? Täh? Pelipaikat 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 ovat pysyviä numeroituja paikkoja kautta sijaintia kentällä. Rotaatiot P1, P2, P3, P4, P5, P6 kertoo, että millä pelipaikalla passari rotaatiossa on tai mihin asentoon kaikkien pelaajien paikat kertova rotaatiokiekko on pysähtyneenä. Passarista selviää muiden pelaajien sijainti rotaatiossa. Pelaajien pelinumero pelipaidassa. Ei liity pelipaikkoihin tai rotaatioihin mitenkään. Syötön jälkeen pelaajat siirtyvät pelaamaan roolinsa paikkaa, mutta heidän rotaation mukainen sijaintinsa kentällä on toteuduttava viimeistään ennen seuraavaa syöttöä. Oman syöttövuoron ja vastaanottovuoron tilanteissa pelaajien sijoittumissääntö kentällä on toteuduttava. Pelaajaparisääntö. Älä mene viereisen pelaajasi väärälle puolelle ennen kuin syöttö on lähtenyt. Syötön jälkeen järjestyksellä ei väliä. Muista aina millä paikalla olet ja mihin palaat ennen seuraavaa syöttöä. Muista kierrossa edelläsi ja perässäsi kulkevat pelaajat.